olit mun ja sit sus tuli mun edellinen. Pertti Ukkonen. No joo. Voi hitsi, jos mä menen Pertiläisteitä. Pertulla. Elikkä miettikö, miksi mä oon takas kanssa. Empulla oli pikku juomatauko. Näin sitten kiskulla menee vettä. Joo. Noniin. Mä en tiedä, kuvaaks tää yhtään hyvin, mutta... Nyt me ollaan kentällä ja hyppäsin kyytiin ja... Joo, nyt oli yökuva sitten mua. Heippa. Heippa. Onko se suorana? Oh. Aika lailla... Kyntää vähän höksyllä. Nyt piäs on. Joo, mutta mehän voi vielä molemmat käydä selässä. Ei voi kyllä kyllä. Ei. Yes. Ja vielä ympäri. Yes. Ihanaa.